Miten sitten sä koit, kun 70-luvun lopussa Suomessa oli erittäin vahva uusaalto? Juicen Kuka murhasi rock'n'roll-tähden kirjassa kerrotaan siitä, että miten te Alatalon kanssa riitelitte siitä, että mikä on punkin merkitys. Se oli ehkä enemmänkin, voisiko sanoa, tätä terapeuttista huumoria, se esiterapeuttista huumoria. Mä en oikeastaan voisi haukkua silloin oikeastaan Alataloa, koska tämä rockilaulaja juttu oli niin kova, jossa se oli tavallaan myös tämmöinen meikäläinen pistetään johonkin Alvin Stardust, tai mä keksin sen siinä, kun mä kuljin ja pojat on peisti rollersia, ja jotenkin vähän aikaa meillä synkkas, mutta sitten kun tuli se liian kaupallinen paine, Mikollahan on ollut tavallaan se kaikista kieroontuneen juttu siinä, että se oli myös niin kuin taistolaisten kaveri ja silti mukamas kaupallisradikaali. Niin Mikko oli semmoinen herttainen raivon kohde tavallaan, ja mehän välikausitakkihan hajosi siihen, että todellinen superbändi Leskinen, minä, Alatalo, Rinne, että mä en kestänyt sitä. Tai oikeastaan, tai no mä olisin vielä kestänyt, mutta Mikko ei kestänyt sitä oikeastaan yhtään. Varsinkin kun meillä oli Hämeenlinnassa, me oltiin Juusen kanssa Ojoisten baarissa oltu muutama tunti ja sitä ennen kaikkea ei muuta oltu siinä. Ja mentiin sitten Ämyrokissa lavalle, se taisi olla ensimmäinen virallinen keikka. Oltiin me jossain oltu tuo alakerrassa, mä olin rokannut pöydällä täällä jonkun teatterin alakerrassa ja lumottu ihmisiä. Mutta me oltiin Ämyrokin keikalla ja Juusi oli, voisiko sanoa, vielä pahemmassa kunnossa kuin minä. Ja silloinkin aika harvoin juotiin, mutta tämmöinen ilonpäivä päästä Ämyrokkiin ilmattajaksi esiintyy, niin täytyyhän sitä juhlia. No sitten me esiinnyttiin siinä ja Juisen sanotukset oli suoraan sanoen niin kuin tämmöistä Junnu Vainio ja Veikko Lavia niin kuin suoraan Isojen poikien kirjasta. Ja kyllähän mäkin sinne innostuin, mutta Alatalo ja Rinne, jotka olisivat reenanneet ja valmistautuneet ja selvänä tulivat, niin ne ei kestäneet yhtään tätä juttua. Ja sitten se bändi hajosi periaatteessa sinne lavalle, ne meni sitten autoonsa ja mä keksin tämän lopullisen Kepposen, jota ei ole missään kerrottu ja siinä kirjassa, Juusen kirjassa. No Juus ei itse tietää, muista tästä tietenkään mitään näin siinä vaiheessa, koska kyllä se siellä jossain ilmeisesti hoippu tai löhös. Niin mä rupesin hieroon sovintoa ja samalla kun mä hieroin sovintoa, se oli niin kuumana ja lähtemässä, se ei saanut sitä autoa lähteä, niin mä keräsin hirveän kasan heiniä. Siis mulla oli tällä, silloin oli sellainen pieni auto näin ja mulla oli kauhean kasa heiniä tässä ja sitten mä koputtelin siihen ikkunaan ja sanoin, että avaa nyt sitä ikkunaa enemmän, että keskustellaan tästä asiasta. Vähän aikaisempaa mä olin muuten ajanut, mulla oli sellainen kauhea kakkosneloinen ja pikkulapsia takaa siinä ja huutanut, että helvettiin kaikki Alatalo-fanit, tää on välikausitakki, ja juoksin siellä ja huusin täysillä niin kuin kenttää ympäri. Ja sitten mä rupesin tätä sovintoa hieroon ja sitten se aukaisee sen ikkunan, että ja karjuu mulle niin kuin täysillä, että mitä saaputtaa, niin kaikki heinät suoraan sinne etupenkille. Niin kuin. No. Sitten me neuvoteltiin joskus muutaman päivän päästä. Elukka Juntunen yritti vielä meille sovintoa, mutta tuossa jossain Tuomiokirkon kadulla hyvin lähellä naapurissa, niin sitten todettiin, että ei ole mitään mahdollisuutta välikausitakilla jatkaa. Ja sen loppu tehtiinkin, siinä oli aika paljon munkin biisejä, että työvoima on valtiovalla ja uusfasismia vastaan. Ne jatkoi sen 3 vuotta myöhempään loppuun, että se oli hyvä yritys. No tämä Alatalosta. Tämä kyllä Alatalo on saanut jo silloinkin kärsiä. No henkilökohtaisesti mä koin sen kyllä aika, että sattuukin olemaan onnenpoika oikeassa kohdassa, koska mä olin itse saanut kitaran joskus vasta 67. Sitten mä reenasin, mä tein tietysti ensin kaikkea tämmöistä, että I love you to me, tai jotain tämmöisiä näin. Ja sitten 71 mä aloin tehdä 70 Abracadabra-niminen bändi meillä oli, niin mä rupesin kääntämään tavallaan ikiliikkuja ja elektroninen ekstaasi. Mä käänsin niitä englanninkielisiä sanotuksia niin suomeksi. Eli se tuli mun kohdalta täysin samaan aikaan joku semmoinen mahdollisuus tehdä suomenkielistä rockia, kun mulle itselle tapahtui se henkilökohtainen persoonallinen kehitys. Eli mä vaan tunsin, että hei, kerrankin oli niin kuin ajanvirrassa oikealla kohtaa. Sen jälkeen mä oon aina tuntenut olevani vähän liikaa edellä, mutta siinä yhdessä kohtaa leikkasi hyvin. Meillä taas sitten tämä Kontra ja ne mun sanotukset, niin jossakin Soundilehdessä tai jossain, kattelin juuri tässä hiljattain, niin vanhaa artikkelia, niin siinä sanottiin, että ne on ne Kontran sanotukset ja mun sanotukset on ne on julkaisukelvottomia, että ei niitä voi esittää televisiossa
tai radiossa, että Jerry Cotton on ainoa, jonka voi perheohjelmassa esittää, että niissä oli niin paljon, niissä kokeiltiin semmoisia rajoja, esimerkiksi sanottiin suoraan, että harkitse nyt itsemurhaa, josta sitten myöhemmin Black Sabbathin kohdalla tuli suurikin selkkaus Amerikassa tämmöisestä. Mm. Ja tämän tyylisiä oli, mä kaivoin kaikkia seksuaalisia vähemmistöjä esillä, tällaisia, jotka oli aika, ei semmoista saanut puhua. Niin sitten monet ihmiset, radiotoimittajat ja muut alkoi ajattelemaan, että mitähän sinne kaikkeen sisältyy, koska siellä niitä piilomerkityksiä on sitten vaikka kuinka paljon, niin se ratkaisu oli se, että parempi olla soittamatta tämmöistä. Mm. Okei. Okay. Oliko se niinku huumorilla itsemurhat ja muut, oliko se niinku huumori juttu? Joo, kyllä siinä aina, mun mielestä täytyy aina olla siinä rockissa huumoria. Huumoria täytyy olla ja sitten ja vähän semmoista seksiäkin. Vähän, siinä on tiettyjä elementtejä. Ja tuossa Jerry Cottonissa kävi sitten niin, että joku radiotoimittaja sanoi, että ei tätä voi soittaa, kun tämä on mainos. Tämä on tämmöisen Pulp-lehden mainos. Niin Hector oli silloin toimittajana jossain rockradiossa vai mikä hän silloin olisi ollut. Ja sanoi, että no siinä tapauksessa George Malmsteenin Mikkihiiri merihärässä on myös mainos. Että ja Hectori kaiketi soitti sen ekan kerran, sitten se alkoi soimaan. Ja sen takia siitä tuli sitten ykkönen, että Sleepy Sleepers myi levyjä, vaikka ei päässyt radioonkaan, mutta se on aika harvinaista on kumminkin. Mm. Se oli silloinkin. Tämä on nykyään sitten tämmöinen teollisuus, niin sen taas mä näen, että se on money talks. Tämä on niin mennyt rahan, semmoiseksi rahan perässä juoksemiseksi ja rahan valtaan, että ennen vanhaa me harjoiteltiin tuo kellareissa ja tosiaan päästiin sinne Lavrekosiin tekemään levyjä. Nämä nykyajan lapset on, ne käy musiikkikoulua ja musiikkiopistoja, sitten ne menee näihin kilpailuihin, että tästä musiikista on tehty kilpailu. Idols ja tämä on niin kuin urheilukilpailu, jota mä en ymmärrä ollenkaan, mun pitäisi laittaa kumpi on parempi, Beatles vai Rolling Stone, niin kumpi vaan. Niistä kumpikaan on parempi ehdottomasti. Toinen on toisella hetkellä ja toinen toisella hetkellä. Susta ei tuolla asenteella tuo Idols-tuomaria? Ei tuu toivottavasti. Eikö ne ole soitellut sulle vielä? Ei ole saaneet kiinni. No, mutta jos puhutaan Jerry Cottonista, niin mikä sua siinä viehätti? Tai viehättää varmaan nykyisinkin. Jerry Cottonin kanssa kävi sillä lailla, että meillä oli LP teossa. Se oli Kontran toinen LP, niin kuin nimessäkin on Kontran toinen puoli. Ja siinä oli sitten tällainen Kinksien biisi, Sack the Idiot Dance, joka kertoo sisäoppilaitoksesta, englantilaisesta sisäoppilaitoksesta. Ja nyt joissakin käännösbiiseissä, jos oli hyvä käännös, hyvä tarina, niin kuin vaikka Ressu ja Punainen Paroni, niin mä noudatin sitä. Ja tein sen, mä tykkään kyllä tehdä tarinan, että siinä on alku, se on niin kuin ballaadi tavallaan ja loppu. Mutta tämmönen sisäoppilaitos, niin mä halunnut tehdä sisäoppilaitoksesta biisiä, kun se on mulle hyvin vieras englantilainen sisäoppilaitos, koko järjestelmä ja koko juttuja. Niin se olisi ilmeisesti ollut ehkä suomalaisille yleensäkin vieras. Ja se pyöri siinä pitkän aikaa se biisi ja me harjoiteltiin sitä, mä lauloin noin englanniksi sitä ja sitten se lähestyi vaan se studioaika. Ja sitten jostain, mä etsin nimenomaan sitä iskujuttua, että mikä se on se tietty slogani, joka se täytyy olla se näkyvin mainos. Ja sitten se jostakin vaan tuli mieleen tämä, että se on jee, Jerry Cotton. Ja mä olin lukenut Jerry Cottoneita silloin 78 vuonna, niin mä olin viimeksi 10 vuotta aikaisemmin varmaan lukenut niitä. Joo. Tai lähes 10.
mulla edes ollut niitä. Mä veljeltäni lainasin niitä Vinon pinoja, pikaluin sillain ja merkkasin ruutupaperia, että mitä tarvii punainen jakuari, Pildekker, Maksalosen paari. Tällaisia sanoja, mitä siinä täytyy olla. Joo, ja se oli siinä. Et se oli sulla jo mitään sellaista niinku sen syvällisempää suhdetta Jerry Cottoniin? Ei. Kyllä siihen, sitten se alkuvia, että mä mietin, että millä mä nyt lähden ja kuka roistojen kauhu on, keemies rohkea ja peloton. Ja se oli Pekospillistä, se oli joku pikkulapsi kirjoittanut sen, että kuka roistojen kauhu on, Pekospill tuo peloton. Ja okay. Mä ajattelin, että onpa tää hölmö alku, mutta nyt täytyy jotain saada, että mä pääsen käyntiin. Että mä muutan sen alun sitten myöhemmin, mutta sit kun se oli valmis, niin eihän sitä enää kannattanut muuttaa. Koko biisi oli ihan hölmö. Niin just joo. Sopi siihen hyvin. Niin ne vahingossa, eikö ruutikin keksitty vahingossa näinhän, se menee aina. Kingsin ja Ray Davisin Check the Idiot Dance sai muu konttisen sanoittamalla ihan uuden suunnan ja idean. Jerry Cotton oli Kontran suuri hitti ja koko Suomen kansan suuri suosikki vuonna 1978. Ja meillä on puhelimessa yhä vaan muu konttinen, jonka tilipussiin ilmeisesti tulee yhä vuosittain muheva summa euroja Jerry Cotton hitin ja sen suomenkielisen sanoituksen tiimoilta. No itse asiassa ei tuu, koska siinä on sovittu semmoinen homma aikoinaan sitten, että Lavrekos on hakenut niitä oikeuksia Englannista ja sieltä on sitten Ray Davies tai joku hänen edustajansa, Kingsien asioiden hoitaja, sanonut, että okei, saatte tämän tehdä, kääntää ja tehdä tämän biisin, mutta kaikki teostotulot sitten tulee tänne alkuperäisille säveltäjälle ja sanottajalle, joten eipä siitä sitten ikään kultakaivos tullut sillä lailla siinä suhteessa. Uskomaton juttu. Niin. Joo. Mutta uskomaton juttu, mutta uskokaa pois. Niin. Joo. Kaiken kaikkiaan Kontra teki tuolloin 70-luvun jälkimmäisellä puolisella 3 LP-levyä, Ei kontrollia, Kontran toinen puoli ja Mieto-levy, nipun single ja sen yhden EP:n. Tuo keskimmäinen Kontran toinen puoli on kuulu ensipainoksen kohtuullisen kuvottavasta takakannestaan. Levyä sai myös, muistan, niin semmoisella sinivälitettynä, ihan sinivälisenä takakannalla. Ja muistan, kun suuntasin levykauppaan Tampereelle Kontran toista puolta ostamaan, niin myyjä kysyi, että haluanko sen perseellä vai ilman. Juu, tässä on aina semmoisia juttuja näissäkin bändijutuissa, niin kuin monissa muissakin jutuissa, että joku legendat elää ihan omaa elämäänsä ja se, että on olemassa semmoinen legenda, että se olisi ensin tehty persekannella ja sitten sensuroitu ja sitten tullut sinisellä neutraalilla kannella, niin ei pidä sillä lailla paikkaansa, vaan alun pitäenkin sovittiin, että tehdään pieni määrä sitä persekannella, joita myytiin vaan Epeksessä Tampereella ja sitten suurempi painos oli sillä sinisellä neutraalikannella. Eli kyllä ne ilmestyi tavallaan niin kuin yhtä aika molemmilla kansilla, molemmat on ensimmäistä painosta. Joo, mutta siitä nyt on tullut sitten semmoinen legenda, että se olisi sensuroitu se persekansi, mutta ei sitä oikeastaan sinänsä sensuroitu. Joo, koska silloin kun minäkin tuoreeltaan levyä hain, niin molemmat oli tarjolla, sain ihan valita. Joo, kyllä. Sitä en tiedä, menikö valinta oikein. Niin, sen verran siinä oli sensurointi, että ystäväni Tompe Dahlman maalasi sen persekanne ja sitten kun mä vein sen kirjapainoon, se oli oikein semmoinen metri kertaa metri öljyväreillä maalattu se perse. Mä vein sen kirjapainoon, niin se kirjapainon työntekijät ei uskaltanut katsoa sitä. Mä en tiedä, oliko se jotain uskovaisia tai jotain. Ne ei uskaltanut katsoa sitä koko kantta, ne vaan vilkas ja hätkähti ja näytti, että passe tuonne seinän viereen lojuu. Passe tuonne seinän viereen nojaa ja joo, he kyllä, joo, selvä, kyllä he laittaa sen sitten sinne LP:n sinne taakse, joo. Ja sitten kun se ilmestyi se levy, niin mä huomasin, että siellä ei lukenut kirjapainon nimeä ollenkaan, vaikka yleensä kaikissa levyissä luki kirjapainon nimi pienellä, mutta persekannessa ei lue. Vai näin kävi? Joo, eivät tarvinneet moista mainosta. Okei, no mutta se tästä Kontran toisesta puolesta. Yksi asia kaipaa myös selvitystä. Olet nimittäin kirjoittanut seuraavaa
netistä löysin. Kontra oli yksi niistä harvoista oikeista alkuperäisistä 70-luvun mansarock ja varsinkin suomirock-bändeistä, joka oli aidosti mansesta ja joka oli punkitonta ja diskotonta rockia. Eli tämä mansarock-asia voisi nyt kaikille Radio Suomen 70-lukuisen suomirock-yön kuuntelijoille selvittää. Se mansarock on vähän semmoinen kummallinen juttu, että mitä se oikeastaan tarkoittaa. Se mansarock oli alun perin semmoiselle kiertueelle varattu nimi, jossa oli Juisen, Koitusint ja Alvari Tuohitorvi. Mä en tiedä, oliko siinä muita bändejä ollenkaan, mutta se oli mansarock-kiertue. Ja sitten Juise teki semmoisen biisin, kun kyllä mansarock on poikaa, kaikki hyvin poikaa. Niin siitä se niin kuin lähti tämä mansarock, ja sitten Tappi Suojanen legendan mukaan otti sen käyttöönsä, tai joku näistä Tappi Suojasmaisista managereista. Ja niin kuin mä kuulin joskus jopa, että se olisi rekisteröinyt sen itselle sen nimikkeen, että sitä en tiedä, onko totta. Mutta tällainen se mansarock alkoi niin kuin elään. Sitten mä sanoisin, että siihen mansarockiin kuului alun perin niin Koitusin, Alvari, Tuohitorvi, Virtanen, sitten myöhemmin Kontra, että Kaseva, jos sitä nyt voi rockiksi sanoa. Mutta sitten ne myöhäisemmät taas, Eput ja Poperat, ne oli punkkia ennen. Tämä mansrockia ollut, vaan ne oli punkkia. Tämä mansrock on sitten uudestaan taas otettu käyttöön myöhäissyntyisenä myöhemmin. Ja nykyään siihen mansrockiin sitten lasketaan kaikenlaista, varmaan 2013 artisteihin asti. Paitsi usein sitten jää mainitsematta ne 60-luvun mansalaiset bändit, että miksei ne sitten ole mukamas mansarockia, miksei Koiviston Ralle, miksei Matthews on mansarockia, että sitä en tiedä. Mutta tähän ennemmin kuin mistään mansarockista, niin mä puhuisin semmoisesta 70-luvun murroksesta, johon kuuluu tamperelaisbändien lisäksi juuri Hector ja Hurricanes ja Lindholmin Dave muun muassa. Niin se, että se muuttui se, varsinkin se sanotusmeininki, että jos 60-luvulla oli ollut paljon semmoisia rannikkoruotsalaisten meininkiä ja sanotusta ja aika hölmöä sanotusta, varsinkin cover-biiseissä, niin eihän siellä ennen vanhaan oikeastaan kunnon sanottajia ollut kuin Reino Helismaasta eteenpäin, niin Veksi Salmi ja Juhavat Vainio, niin silloin 70-luvun puolivälissä, kun kaikkialla muualla maailmassa musiikki alkoi meneen down, down, deeper and down, ja Jim Morrison kuoli ja Beatles lopetti ja Rolling Stones muuttui Dressmanin diskopelleeksi. Kaikki meni, Creedence lopetti, kaikki hyvät bändit lopetti. Kiloille tuli Basity Rollersia ja Osmondsin tapasta paskaa, niin ulkomailla se meni huonommaksi ja enemmän rahaa otti valtansa siinä rock-pop-musiikissa. Niin Suomessa alkoikin menee helvetin hyviä, alkoi tulee todella hyvää musaa. Ja mä laskisin siihen niin kuin mukaan just tosiaan, niin kuin sanoinkin, Hurrikaanes ja Hectoria. Ja alkoi sanotuksessa tuleen, Juise oli siellä tärkeä lenkki, alkoi tuleen erilaista sanotusta, alkoi tuleen semmoista, ei se ollutkaan enää, oli kuu, oli ilta, oli joku, joka luotti. Oli moni, joka vuotti. Oli vähän muutakin. Se oli mun mielestä tärkeää, mutta sille ei ole omaa sanaa. Siitä voidaan nyt käyttää sanaa mansarock, mutta silloin siitä puuttuu se muu Suomi ja se, mikä ei nyt ihan ole rockia. Kyllä se oli niin kuin oikeasti siinä vaiheessa se niin sanotusti oikea suomirock syntyi. Ja se oli aika laaja skaala, kyllä, kun siinä laski. Kyllä, se oli oikeata suomirockia. Se ei ollut enää semmoista sen Posse ja Rupert.